Yrityksen henkilökunnan suorituskyky ja hyvinvointi korreloi tosi paljon kehon hyvinvoinnin kanssa. Mä teen InBody 970 kehonkoostumusmittauksia yrityksissä paikan päällä aikaa säästävästi ja kustannustehokkaasti. Me mitataan jokaisen henkilön kehon koostumus, viskeraalirasva eli sisäelinten ympärillä oleva rasva, lihasmassa, sen tasapaino koko kropassa, luun mineraalimassa ja paljon muuta. Tämän perusteella annetaan kattava raportti, käydään se yhdessä läpi ja annetaan toimenpidesuositukset ja vähän motivaatiota ja tsemppiä jokaiselle. Mä teen näitä mittauksia niin 50 hengen yrityksille kuin isoille pörssinoteerattuille yhtiöille. Ota yhteyttä, niin katsotaan milloin saataisiin sopiva mittaus teille.